No niin. Etikinen. Yksi sanoo edes moi. Moi. Etikin käsikripit. Etikin baarentit. Toinen on rikki. Sitten on tää analog. Joku. Oota, vaihda pausta. Felix. Oota, no niin, kerro uudelleen. Joku analog Felix tanko. En oo varma. Ei oo ehkä mitään Felix. Se on T-tanko. Joku T-tanko. Sitten on Finskutter. Venä on vaan näytä sille, että se näyttää noin tulehtiä tai noin. Tällä vitun koira Finskutteritarra. Ja sit on Raptorin SCS. Ihan jees. Oh, Blank Wayne joku integroitu headsetti. Sit on Long Wayne dekki. Long Wayne forkki, ruutin renkaat. No sit on kyllä mulle uusi Etik Artcraftin dekki. Mun mielestäni nyt tää vähäksi aikaa, kun tää on mun vanha dekki. Sit meillä on... Älä heitä tätä paskaa tässä noin. En. Se on joku mun sellainen kinderkastus. Mun on takana sama. Tällainen Jarru on Long Wayne. Huono. Dekki-klippi on Long Wayne. Ja... Sit kuvataan klippejä lopuksi. Joo, me kuvataan klippejä lopuksi. Ja eka Roopen scooter check. Joo. Tota, mulla on sitten mun scooter-chapit. Kultin nää varentit näkyy tästä kai. Ja sit kultin käsikripit, tällaiset liilat. Mä tilasin kyllä pinkit, mut vittu fuck China. Tota, sit tällä ei musta sprayattu tanko, tää oli musta ennenkin. Mut tässä oli vaan sellai tarra, kun mä nää sprayasin mustiksi, sit tuli mulla se vittu suma. Tässä ehkä. Sitten mulla on tällainen sprayattu klämppi, tällainen tripla perusmädin. Se on JD-bugin. On. Aamen. Sitten täällä on tää mun headsetti. Ei vaan se on mädin. No, jahas. Mädin headset. Ja sitten ne on myös sprayattu näissä. Ehkä slämmin? Ei oo. Okei. Okay. Dekki sprayattu silloin vähän kaikenlaista väriä joo. Ja sit mulla on tota, mulla ei oo dekkikrippu, mut tuskin sen nyt kauheesti haittaa. No mä sanon sen tää vähän kaikenlaista temppua, mut tota, sitten tällainen kullanvärinen, mikä mä oon sprayannut kullanväriseksi. Tota, niinpä. Tää vitun forkki, Madin renkaat, sivut kultaiset sprayattu. Eli onko se koko skuutti Madin? Häh? Ei oo kokonaan. No tota, sit täällä on nää... Joillain puolilla on kai... No Madin laakeri, kummassakin takarenkas ja Madin jarru. Joo. Pausta. No me otetaan nyt klippejä tässä ja... niin, kumpi aloittaa? Ei, tää lippaa sen tohon ja tohon johonkin jutun päälle ja kuvat. Kai se varmaan kuva. Mä yritän, että sen niinku saa silleen näkyvää, kun mä teen sen tuot viipiä. Onko se päällä sen kamera? Oh. Tää vittu on sille. Tää laatikko, tota tuu puhelin. Ei vielä vähän editettää kohta. Joo. Mä... Okei, me jatketaan. Ja mä teen tosta vitullisesta boksista. Se on varmaan vittu 40 metriä korkea. Ja mä teen siitä vaan ton vittuun fiibran. Seuraavaksi se tyyliin menee.
future. Dreams of my own. Siinä tuli parit klipit kuvattua. Yritettiin ainakin airia, mutta mä sain tonne sen tää Feeblen. Joo. Ja. Laitetaanko vaikka tohon kuvaan? Saitko sen tähän muutas ku... En. Kato, jos se laittais tohon kuvaan. Kato nyt se kuva, jos se vetää flyboxi. Okay.
Lopetaanko me tää video? Okei. Okay. Eli me nähdään ensi videossa, se on varmaan Fortnite-striimi. Tai sit se on toi skuuttausvideo.